omaa tuotantoa. Pianistimme Hannu Riikosen iki oma sävellys ja minun yrittämäni sovitus ballaadi. Eikä siinä enempää. Siinä on jotain sooloja, kuka sinä soittaa. Hanski ottaa itse omaan sävellyksensä sooloja. Patti Britt Carson kitarasoolon. Siis Hannu Riikosen ballaadi. Thank you.
Jälleen näitä lainahöyheniä. Oliver Nelson. Niin, juuri kuulimme eilen, että porukalla kuulimme, että ystävämme Oliver Nelson ja suuri ihanteemme on taas poistunut elävien joukosta. Niin, siinä käy kun paljon tekee ja asuu tuommoisessa suuressa kaupungissa. Mutta meillähän menee mukavasti. Soitamme Oliver Nelsonin sävellyksen Stolen Moments, varastettuja hetkosia, jossa sooloja on. Kelläs nyt oikeastaan sooloja onkaan? Ai niin, Epa tietysti soittaa trumpetilla ja sitten Patti soittaa kitaralla ja Hannu sähköistetyllä pianolla. Siis Oliver Nelsonin sävellys Stolen Moments, meikäsen lievästi mukailemana, ei paljon muuttamana. Sitten jäljellä viimeinen varsinainen kappale, ellette välttämättä pyydä ylimääräisiä, jonka tietysti kohteliaana turkulaisina teettekin. No soitamme allekirjoittaneen sävellyksen, joka pitkän aikaa oli nimetön, kunnes jostain kumman oikusta keksittiin sille vanhan
sätkä tupakkapaperin merkin nimi. Tietysti tämä ei ole mitään mainostusta. Sen nimi vaan on Risla. Se on semmoinen lievästi beat-vaikutteinen hommeli, jossa on oikeastaan tarkoituksena, että mahdollisimman monet orkesterista löytyvät solistit saisivat vapaasti soittaa omasta elämästä.